No siis hei, se on Juustohamppari täällä. Ja tänään me aiotaan tehdä sillain, että me aiotaan rakentaa automaattinen liukuovi. Aloitetaan kaivamalla tähän tällainen 2 kertaa 3 blokkia kokoinen kuoppa ja täytetään se pohja redstonella. Sitten tähän laitetaan näin ja näin. Ja samalla lailla laitetaan toiselle puolelle torchi ja dusty. Sitten tällä jollain millä tahansa blokilla näin. Tuohon laitetaan pressuraplatit. Sitten näiden torchien päälle laitetaan blokki ja dusty. Blokki ja dusty. Sitten oho, kävi sellainen pieni virhe, että noi pitää olla 2 blokin päässä. Tohon tulee torchi, tohon tulee torchi, sitten tohon tulee blokki, dusty, blokki, dusty ja sitten tohon tulee pistonit, tohon blokki, tohon kans pistonit ja tähän keskelle tulee lasia. Näin. Nyt se on tällainen. Ja nytten meidän pitää enää peittää se jollain blokeilla. Eli otetaan nyt vaikka tällaisia kuorittuja tammupuita. Ensin laitetaan tonne. Sitten näitä tammikuita. Tollain vaan. Ja sitten tähän päälle tehdään vielä katto. Ja nyt tää toimii näin, että kun sä kävelet täältä, niin se menee tollain kiinni. Mutta tohon ei saa jäädä väliin seisomaan, koska muuten sä jäät jumiin tänne blokkien väliin. Ja silloin sä kuolet, jos sä meet survivalille. No mutta se oli sitten siinä tällä kertaa, että nähdään sitten myöhemmin. Heippa!